I don't think without free trade, our company would even exist right now. Julkeksin öeltä kyllä kaikille rahvastele, kes vielä ei ole saavuttanut vapautust ja vapakaupandust. Et se on eesmärk ja se on ideaal, mille nimel ei ole kyllä liiga suur ükski ohver. Selle nimel on tasunut elada, et seda kogeda.